Tässäkö tää oli? Levi Nelostielle lasten monopoli. Ja juomatta se kylmä alkoholi. On ollut joita Soliferin jääkaapin ostin 6. Tässäkö tää oli? Valu asfaltille autosta glykoli. Vaikeinen radiossa nuorisoidoli. Ja nyt meitä ympäröitä totaalinen hiljaisuus. Lapset ansaitsee näitä yllätyksiä. On heille tuottanut liikaa pettymyksiä. Meidän koulut ja duunit meni pieleen. Kinkuton joulu on jäänyt mulle mieleen. Soliferi nousi tiellä vesiliirtoon. Alle sekunti mietti omaa siirtoa. Renkaat linkussa vauhtia se satanen. En tiedä olisko selvin